Täällä on myös vapaita, täällä on myös vapaita lampaita täällä. Tuolla. Katso, tuolla. Päivää. 7 kappaletta. Päivää. Ei mitään. Sinne se meni. Lammas. Päivää. Päivää. Mitäs kuuluu? Mitä? Päivää. Sulanne poikanen. Sulan poikanen. Päivää. Mitä teille kuuluu teille? Me ollaan kuultu teistä. Lampaat. Katson millä. Päivää. Moi. Päivää. Mitä kuuluu teille? Päivää. Mitä teille kuuluu, lampaat? Me ollaan kuultu teistä, että te asutte täällä. On toi kiva, että te asutte täällä. Onko? Mä olen ylpeä teitä, että te asutte täällä hienossa maastossa. Hienossa vuoressa. Ja nauttitaan ihanasta elämästä ja syökää ihan tarpeeksi ruohoa. Ja lähetetään terveisiä YouTubeen muille lampaille. Eli nähdään ensi jaksossa lampaat. Lampaat. Moi. Päivää. Olette te kesyjä? Iso kysymys. Olette kesyjä, me tultiin tänne lampaat. Me nähtiin teidän lajitovereita, lampaita. Ja myös nähtiin hirvi täällä. Ja täällä on ihmisiä.
meitä ei tarvi pilata, me ollaan yhteinen, mä olen teidän ystävä. Täällä. Siellä on mun koira, nimi on Jeppe. Ja tää on hieno vuori teillä. Nyt on teidän koti. Ette hauku, Jeppe, älä hauku. Päivää. Ei Jeppe. Jeppe. Päivää. Teillä on hieno vuori, katsokaa. Se on hieno. Mä kirjoitin teidän rantaa tämä villa, eli Suomi. Te olette molemmia eläimiä. Ja moikka! Hei hei!